Juhleminen noita vastaan muuten ei tule olevan kivaa välttämättä. Siilaa sun kämppää aika paljon. Ei jumalista. Jos tämä sanoin eka kertaa junglissa ja heti tulee 5 junglea vastaan. Artun kanssa mennään ekana, ettei ne... Nyt sitten ei mitään typeriä pikkejä. Tuutte mun ja Artun perässä, niin... Hei, villistik! Jos sä saat pikin, niin on mennä. Siihen vaan, jos saadaan fightti, niin tää voi olla... Tuolla täällä perseessä on vähän jengi. Joo, mä oon tässä... Täällä perseessä on oikeastaan enemmän jengi. Vitsi, kun ne väistää kaikki. Larimi kuoli! Mä kuolin kans. Mäkin kuolin. Anna Arto! Arto on lausalle! Tuu tänne kärjen perään! Ei täällä oo kyllä kärrejä enää, täällä on minä. Sä oot karri. Sä oot nyt karri. Taloni on muualla. Se meni oikeastaan aika hyvin vaikka. Ei teidän sillä, että Atte fokussaa niitten sen AD, mikä ne on. Ja sitten minä suojaan mun ultilla eillä. Voidaanko ottaa toi? Vladille ei pulje. Mä vaan infoisin, että se voi olla devasteetin. Hei, se on tässä! Ei! Ei mä nähi. Pitle! Hyvä, se oli siinä. GG. Okay. Hyvä pojat. Se oli jännittävä peli, se hyvä. Huhhuh. Se on vielä level 1, niin... JP, jos haluat invadea, niin mä voin tulla jälkeen. Pitle on tullut toppiin nyt. No. Oi! Ei vitsit! Äijä! Älä laita tällaista! Vittu! No. Oot sä tosissas? Taas! Taas! Oot! Sama vit... Miljoonit ei! Mä halusin kostaa! Mulla on ulti 15. Hiilikin on ylhäällä. Mä dunkata toi. Näin mä. No. Antaa, nyt ei mennä! oota, mulla on flashi 50 sekuntia. Ultis toi. Oh. Hei, Jax. Ei jaksa. Ei! Meillä ottaa se kolmas tosta. Joo, mennään vaan oikein reikki. No okei. Eipäs innostuta liikaa nyt. Hei! Älä mene tuolla lailla turretin alle! Noob trailer! Spammasteri. Joo. Mä käyn clearaan ton botti veivin tota. No, okei, nyt ne tulee, nyt ne juoksee. Voidaan mennä tohon oikein. Vitsi. Oho, mut one shot. No siksi. Missä se on se vitu Isaac? Siis se on se 8 vielä henkeä. Mä pystyn hyppää, sille ei mana, hei. Joo. Mä tuun. Mä voin flashaa vielä kiinni, jos pitää. No joo, se saadaan siinä sitten. Sitten midi. Ei kasi. Niin. Ota midi, niin vaan. Arttu voi mennä, jos saa engaget sen. Niin. Let's go. Oo, mä taas painoin R, mutta ei se vaan tuu. Mä, mulla on vielä E. Mä menen tohon Twitchi, jos se on tos vielä. Ei, tässä on Arttu. Jos mä saan. Kasiks. Joo, Twitch. Mä laitan siihen exhausti! Mitä on sun karvi? Beissiin. Jäi just ulti.
Mä menen ton kasiksin perä. Vitsi. Ei kun Twitchin perä. Twitchin apu. Mä saan. Sitten paroni. Paroni pitäis. Joku jää tänne paseen. Ei jos. Kasiks tää. Joo. Pitääkö tuu? Joo, mä tuun. Sitten kun sillä on 2 tonni lähe jokais. Mä lähden. Mitäs? Toivottavasti voi voittaa peli! Voittaa peli midistä! Nyt niillä on kuollut 2 tyyppiä, joo, niin... Mä deppaan. Voidaanko me voittaa tää midi? Meidän pitää yrittää. Okei. Twitchi. Katsot siihen mitään? Nice. No niin hyvä, sitten siellä! Mennään... Nyt te voitette, Arttu. Joo. Tulee tosta. Joo, voidaan entää. Voidaan entää. Mulla ei oo manaa. No minionit tulee. Mulla on ulti, 15. Mä yritetään toi ori divea mahdollista. Mä saan se! Hyvä! Ai! Mulla on hiili sulle, Kempi. Varovasti ton Nasuksen kanssa. Täällä on Nasus. Mulla on ulti, Nekka. Kyllä me saadaan. Nasus yrittää entää Nasus. Nyt sit, hei, tos! Nasus. Nyt mennään, Nexus! Nyt pitää entää, Nasus. Entää. Easy. Mä sain sen ulta. Ai! Vitu hyvin pelattu, jäpät! Toi loppu, vitu hyvin pelattu. Joo. Ei varmaan kannata toppiin tuhlata aika. Oikein tiedä mitä toi Irelia tekee. Voitetaan tää fight. Me on täällä kauempana. Vähän. Voidaan paistaa tota. Me vaan midi. Me vaan midi atus. Me voitetaan tää. Umpeli! Vitsi! Hyvin pelattu. Tosta sais piki. Se ois heikko. Joo. Mä tulos sinne mun ult. Nice. Voidaan mennä tuohon noin! Mennään me! Kaula ja meitä liian. Mä yritän auttaa sua vaan varus. Mä en yhtään arvannut tota. Me kuollaan kaikki. Oi vittu! Ihan vitu maitaan. Varokaa ettei sitten kuole vaan porukka. Hyvä. Meidän on pakko mun mielestä fightaa. Moniin niin onkin, kyllä, kyllä. Nottaa tuplat muuten. Mä oon juokses kanssa. Mä... Oon tulos. Mä saan tän vitun Irelia. Sillä on Guardian Angel. Joo, sillä on GA. Noniin, sitten Elderi ja sitten Baroni. Ja sit... Joo. Vai mitenkään toisinpäin vai... En mä tiedä. Mennään Elderille vaikka. Ei kai ne nyt 200 vittu voi sitä ottaa. En mä vois yllättyä. Mä saan ihan just sinne sen. Joo! Sitten vaan! JP! No niin, sitten midistä voitetaan! Nyt pitää midistä mennä. Surrennes. Surrennes. Okay. PM-kekkeri taas siellä huutaa. No vittu, kun se yrittää olla niin kova! Mitä se huus? Ha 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 ha, GJ, mikä Irelia. Vittu, mä